Ei ehkä. Vaatio oli, että saattaa vaatia aika erikoimaa kuin Niin, nyt ollaan taas Salamajärven kansallispuistossa. Niin, tehtiin pieni kierros täällä. Ei ollutkaan. Oliko sulla se kartta? Se on ainoa. Joo. Miten ne juttelee? Onko se murhaisia? Onhan se. Mitä ne sanoo? Oh, tuossa oli äsken iso keko. Se on kekomurhainen. Tämä on vähän huono polku, kun mä joudun keskittymään tuohon kivittämään. Sano, että hyvä. Meillä on tosi, meillä pitää olla tosi iso keko. Meillä on tosi moni. Oletko sinä kekomurhainen? Olen kekomurhainen. Hyvä, että tykkäät minusta, koska muuten minä tulisin sinulle. Kekomurhaista ei puhuta. Tulen, tulen. Messään ensin. Nyt on. Tulen. Täytyy mennä lävitse. En mä muista.
Entäs keskiviikkona? Joo. Joo. Teknisesti ottaen. No joo, kyllä. Oota siinä. Näkyykö punaista merkkiä missä? No sinne suuntaan siis. Maistuko? No kokeile. Mitä? Ettei todellakaan maistu. Huonosti. No. Oho. No. Ettei todellakaan. Oho. Se ei ihan kestä. Nyt minä olen täynnä muurahaisena. Menneekö pois muurahaisena tästä?